Spämmii koko ajan vittu siellä radiossa. Sielläkin se on savu. Enemy soldier spotted. Over. Ketä tää oli? Mä tiedä, nimeltä. Liitsarin. Mun 100% on elää, mä hyppäsin niinku 5 metriä alas sitten liitsarin. Ei vittu, mulla on vieläkin täällä. Joo, joo mitä? Sit osaa pikku mitään muuta. Kyllä. Harmittiin ketään muu saamusta tankkiin. Sain disablattua sen, mutta kuolin sitten. Vehicle destroyed. Siellä on infranti vielä elossa. Mitä vittu, tää yläkerta ihan täynnä vihuja. Joo, mä oisin mennä sinne. Tää ammuttiin vielä vasemmat niinku sivusta. Mutta mut joo alhaalla, siinä ei ylös tyyppiä vielä, niin kaikki elvytetään siellä. TAO tappoi sut vai ase? Joo. Joo, niin se tappoi mutki. Täällä on meidän tankki, niinku varastettuna D-llä. Näin se tossa... ...screenin paskassa, missä pitus se on ton. Tossa. Tuossa. Se pystyt ampua sitä. Siellä on kuitu proximityskään. Se on ainakin savu. Ui, se oli tossa. Tai hitti, joka on disabled. Tossa tulee portat ylös, osunut. Okei, okay, kuoli. Kilosti 19. Mä menin äsken joku 10 metriä ilmaa. Okei. Okay. Okay. Mä hyppäsin tähän tankin päälle ja sit mä yhtäkkiä singahdin tonne. Satana perkele on taas tuo. Mitä? Ei saata. Mitä toi Squad Leader ampukaa? Se on se insinööri DAO. Se on ihan niin kuollut kuin voi olla mahdollista. Kuoli. Hyvä kun pitää niinku ampua sitä vitu autoa. Mä siitä tuhonne. Kuoli itäkin sinne ylös. Over. Saatan päästä pitäis mennä. I spotted an enemy jet, over. Mennetään D. Mä oon squad leader, jaha. Vitsi, tuo on ollut porukkaa. Nyt tulee paratrooperis, kato. Ainakin tuli jää pari siis, ei kaikki. Tuli täyhä. Tarvii heiloa. Ulkona on infantryä. Tää äsken mä rakastan tätä. Joo! Vehicle extraction! Come on! Hey, I need some rum!
C4 all set up. Jep. Ei, se ei disable. Pitun tankki savuttaa tossa saatana niin vitusti, ettei näppä pitun kentässä yhtään vittu mitään. Mä aina katsot tollanen skootteri joku vihollinen. Pitun tankki tuli joo. Tää taas jumittuu, koska miksi vitussa ei. Vittu tosissaan. Vittu nekeri. Kyllä on se hyväkin. Saatana on tossa ulkopuolella koko ajan. Nyt tää sisällä niinku tossa. On, ne sieltä tulee. Mut on kyllä sitä vitu vesilätäköstä toispuolta kenttää. Mistä mä C3 on istannut? Oliks se medikki Gesin, eli Gesindel vai? Ei, deadly dude. Siis Anton. Oli. Joo, se oli tuo. Kuin niin? Vedessä jo. Ei, kato vaan, oliks toi. Nonni. Sit taas kuollaan, eikö se näin ole? Satana. Vittu. Vittu tosissa. Ai, se Tanos sisällä oli porukka vähän. Teltettiin. Kiva, mutta kun täällä on niin helvetisti, että pitun porukkaa. Puuko tässä ehkä nyt tuo merkki tapa toi? Hyvin ampuu mua se, että kun mulla ei enää mitään ole kuin mun hattu. Vittu saatana idiootti. Toi C on niin täynnä niitä, siis niitä varmaan koko tiimi on siellä, sit se ainakin tuntuu, mutta sit ne saa kaikki objektiivit valotettu, kaikki muut. Mua. Taas luodin kanssa viimeisiin. Just! Mut lyöttiin dirtbikeilla. Mä nää, mä yritän koko ajan ampua sitä. Tosta vitun kaiden paska edessä. Se pysähtyi niinku mun metrin naama eteen. Sit se ajoi eteenpäin joo. Sitten tappui mut välittömästi. Ja mä kuulin mulla granatin saman tien kun spawnasin. No mä kuolin sinne muutenkin, koska kaikki kattis. Katoin nyt, kun niin mitä mutka tekemistä. Siellä alhaalla. Pistetään ennäköjään.